Kyllähän täällä näyttäisi kaikki ihan hienosti osuva, että tota oli vähän korjattu. Aika tyypillinen paikka näissä tuntuu oleva. Oli korjattu, mutta se ei haittaa mitään, kun se istuu sinne. Nyt ei ole ihan tismalleen kohdallaan. Noin. Niin tota. Kaikki osuu ihan hyvin. Suhteellisen ehjät. Tuohon pitää noin kiinnikkeet ottaa noista alkuperäisistä. Nämä on siis tullut meille jostain. Niitä osakasia, kun on ostettu, niin tuohon pitää noin kiinnikkeet ottaa niistä alkuperäisistä tai pätkät niistä. Varmaan kannata noita ruveta tuolta porailemaan, mutta muuten ok ja näissä nämä läpät liikkuu hyvin ja niitä voisi vähän puhaltaa ja verran niihin sitten lämpömaalit päälle hopeiset, semmoset ne, tai semmoset harmaathan ne on alun perin. Jotakin harmaata kuumakestomaalia mulla on tuolla. Pysyy minkä pysyy. Uskoisin, että ihan jees. Mutta se tosiaan kaipaa oikeastaan muuta kuin, no tuolla oli, tossa mikä oli korjattu, niin se on ollut niinku melkein täysympyrä, niin sinne pitää hitsata ihan pikkureikä tuolta kuntoon. Mutta muut. Tosi hyvä. Ei mitään. Jatketaan tästä taas. On sitä jonkun verran jo hiekkaa ja lasimurskaa mennyt läpi, kun kuului yksi saatana suutinputki puhki. Ihmettelin, että rupesi olemaan vähän puhallusteho heikko. Ei mitään, vaihdetaan uutta. No joo. Siitähän tuli puhdas. Sitten vaan maalia päälle. Voisi heittää seuraavaksi bensapumpun siihen paikalle. Tää uusi paketti. Tökätään se tuonne. Uusi tiiviste. Uusi paketti. Uusi tiiviste. Nuppu. No, kyllä näyttää hyvältä. No taas toi öljylaudutin paikalle. No näyttää kyllä vähän saakelin paksuilta ne tiivisteet, mutta kaiken ne puristuu sinne sitten. Ehkä kohtaamme sen ääni. Kyllä se siinä meni niinku pitkin. Taas vähän eteenpäin. Laturin jalkakin, kun se on nyt lasikulopuolettu, niin mä maalan mustaksi tuo tötsän tosta öljyntöyttökorki tötsän, kun se on alun perinkin musta, niin vedetään siihen vähän maalia ja lakkaa, niin se on taas hyvä. Laitetaan laturin jalka. Tiivisteet, loiskelevy. Näin.
väliin. Ja tästä rihlat alaspäin. Siihen päälle toinen. Tuossa laturialassa ei ole varmaan lakkaa edes ehtinyt vielä kuivumaan, niin pitää jo saada tänne paikallensa. Ei mulla ole aikaa jäädä odottelemaan. Nyt on vauhti päällä. Varmaan noin ihan peruskilopultit olisi ollut kyllä ihan samanlaisia kuin nämä, mutta en nyt rupea niitä vaihtamaan. Sitten mulla ei näköjään ollut lenkkiä tähän. Teillekin varmaan on joku oma momenttinsa, mutta eihän tänne edes mikään momenttia vai mahdu väliin. Rannemomentilla. Luultavasti mä oon laittanut jossain vaiheessa jotakin väärässä järjestyksessä ja mä joudun jotain purkamaan, kun mä rupean osaamaan niitä koteloita tähän. Katsotaan. Ne vie kyllä varmasti aika pian nypläillä tää. Koska tää on niin kiva. Saa läjätä. Ai että! Kyllä tulee valmista. Sitten purkuvuorossa kaasutin täällä. Tää on tämmöstä kivaa pikku nysvää, mistä mä puhalsin nää klemmaritkin. Mutta uskomatonta, että näissäkin on Volkkarin leima. Mut joo, tää on tämmöstä kivaa pikku nypläämistä. Mulla on täällä kaasutin kylvyssä. Meinaa ihan pikkusen tota paskaa siihen tarttunut ajan saatossa. Eikä se tosta vielä puhtaaksi saada. Mukavempi edes tutkia, jos saa vähän niinku tätä saissee täältä irti. Täällä on täällä altaassa kaiken maailman vanhaa bensaa ja polttoöljyä. Kyllä saatana lähtee. Mä oon vähän käynyt taas ostelees pikku tarpeita. Mitähän täällä? Jakajan kansi. Ja sitten tulpajohtosetti. Volkswagen. Sitten mulla on kärjet. Öljypumpun mutterit. Tulpat. Lämpöputkien läpiviennit. Ja pyöriä. Näillä taas vähän pääsee eteenpäin. En tiedä mitä kaikkea unohdin. Mutta jotain nyt on jo. No joo, mä katoin tossa, että pörssisähkö on sen verran edullisessa hinnassa nyt tällä hetkellä, että mä voisin hiekka puhaltaa, tai siis lasimurskalla puhaltaa kaapissa noin loput moottoripellit, niin jos ne sais tämän viikon aikana maalailtua, niin sais kasailla tuon moottorinkin sitten loppuun, että siinä on mulla muutama pelti vielä, mitä pitää puhallella. Toinen sylintereiden kautta kannen päälle tuleva ja sitten tuo moottorin taakse tuleva pelti, sen mä vasta sain justiin isä toisen. Ja sitten joku pikkupelti oli vielä, mitä pitää puhaltaa, niin mä voisin nyt seuraavaksi ne puhallella siitä, niin pääsee maalailemaan. Siinä olisi jonkun verran mustaksi maalattavaa moottoripeltiä. Koppaa mä en aio edes puhaltaa, ei ollut missään vaiheessa ajatuskaan. Se on suhteellisen hyvä, mä vaan putsaan sen vähän paremmin ja pikkusen karhenan vintaa. Ja vedän niihin
Perus raskaskone mustan päälle. Se on hyvä. Sitten saa ruveta niputtamaan loppuun tätäkin. Mutta kenties sitten tällä viikolla sais ne maalattua, niin pääsis jatkamaan moottorin parissa. Nyt olisi vihdoin moottorin pellit ja tankki maalissa. Pääsee kasaamaan ton moottorinkin sitten loppuun. Oli ihan työmaa. Vähän tässä värkkäilin noita sylinterien päälle tulevia pelliä paikalle. Ai että ne näyttää kyllä hyvältä. Mutta vähän en löytänyt tämmösiä lapualaisella päällä olevia ruuvia. Ja nämä mun kuuskantapultit. Nämä oli liian pitkiä noihin paikkoihin. Mä mietin, että onko mä ihan hirviä ihminen, jos mä kasaan kaiken mahdollisen noilla. Mun käsittääkseni kuplassa on käytetty myös näitä. Niin kuin esimerkiksi puhelinkopassa on paljon ihan tuommoisia. Eikä pelkästään näitä. Saa nuo pellit tuohon päälle, niin sitten pystyy laittamaan jo tuon imusarjan ja sillain. Jos taas vähän pelliä kiinni ja siinä on tota hollilla, ei ole vielä kiinni, mutta hollilla on noin imusarja, härpäkkeet ja. Mutta putsata vielä laturi. Saisi laittaa sen tuohon puhalinkoppaan kiinni. Ja tuota, sitten pitäisi laittaa noi sylintereiden ja kansien alle tulevat pellit ja sitten lämmönvaihtimet. Sen sellaista. Joo, pistin sinne jo öljysihdin ja uudet tiivisteet tuonne ja tota, vähän sommittelen tässä pakoputkia paikalleen. Mulla pitäisi tänään tulla postissa tuo tota, tähän se ylempi pelti. Toivottavasti tulee. Saisi sitä sitten vähän taas eteenpäin. Kiinapyörän pultti multa vielä puuttuu. Muutenpa se alkaa varmaan olla moottoriin kaikki. Se nyt on suurin piirtein hollilla. Mä nyt on vaan ihan varma, että oliko mulla näitä kiinnikkeitä ollenkaan tuonne. Mä en niitä löytänyt äkkiseltään. Ne jossain pitäisi olla. Mutta luoja tietää missä. Mitä täytyy. Kyllähän sieltä yhdet kiinnikkeet löytyy. Ne on noista vanhoista huiluista, kun meillä on täällä uudet isä saanut jostakin, niin tota, näytti olevan samanlaiset nuo kiinnikkeet, niin ne kelepaa tuohon hyvin. Näitä uusia huiluja mä viittin laittaa vielä kolhittavaksi tuohon, ne voi laittaa paikallaan päin sitten. Niin. Mutta joo, aika hyvin istui siihen.
Nyt siinä on kaikki suurin piirtein sillä lailla hollillaan, että kaikki on vähän niinku irti vielä. Mä laitoin ensi kaikki paikoilleen ja kiristelen ne sitten, kun näkee, että kaikki ruuvireijät kohtaa. Mietin, että pitäisiköhän tällä, kun tässä on toi letkumalli, huuhotussysteemi. Kamera vähän kuvasi, mihin sattuu. Pitäisköhän tällä olla niinku reikä täällä jossakin? Onko se letku ollut vaan niinku tonne? Se valuttaa tuolle hiilalle. En tiedä. Jos jollakin on tietoa, että miten tämän mallisessa, koska mä tiedän, että ainakin niissä, missä on peltinen putki, niin se menee tonne. Tosta. Niinku läpi. Mutta kun tää kumminkin tää hiinapyörän alla oleva pelti on kyllä ihan tästä moottorista. Ja mä olettaisin, että varmaan johonkin on mennyt kumminkin tuokin. Mutta tuossa on vähän niinku tommonen kolo. Mut siinä on reikää kumminkaan. Mitä? En tiedä. Nyt se olisi moottori nostettuna pukista lavan päälle ja saisi laittaa siihen vauhtipyörät ja kytkimet kiinni. Niputtaa vähän niin kuin viimeiset paikalle. Kaasutin laittaa ja tulpanjohdot sun muut. Joo, mun pitäisi laittaa näitä. Siihen pitäisi laittaa näitä viimeisiä peltiä paikallensa. Mä en kyllä muista yhtään, että mikä on järjestys näillä, mitkä tänne taakse tulee. Mutta joka tapauksessa paikalleen pitää laittaa. Tänne tuonne. Tulee tuohon. Mä siihen pistin jo vauhtipyörän pistin hollilleen. Mutta kun mä olin fiksuna poikana pistänyt kaikki simmilevyt samaan laatikkoon, mä en muista yhtään millä levyillä mä oon säätänyt tuon päittäisvälyksen tai kattonut sen silloin. Se on nyt näillä, mitkä mulla täällä paikallaan on, niin se on sillä lailla, että justi ja justi tuntee. Tuntee, mutta mun täytyy käydä hakemassa tuosta naapurilta heittokellolainaa, niin mä saan vielä tarkistettua, että se on ok tuolla. Nyt ei varmaan tässä moottorissa ihan niin justiin ole, mutta mä haluaisin sen katsoa, koska mä oon sen jo kattonut jossain vaiheessa. Se on niinku. Juuri ja juuri tuntuu. Tyhmästäkään päästä, niin kärsii niin paljon, että joutuu tekemään uudestaan. Kun mulla on näitä levyjä on ollut 6 eri vahvuuksia. Eikä mä enää muista, mitä mä oon sinne käyttänyt. Mä oon varmaan laittanut ne ylös johonkin joskus, mitä mulla oli silloin. Mutta ei se haittaa. Pitää vaan tehdä vähän uudestaan mittauksia. Jos se saatais vaikka niinku oikein ohjearvoihin. Sehän olisi oikein loistava. Loistava juttu se. Tuodaan nyt tuonne. Nuo, siinä on nyt viimeisetkin pellit ympärillä. Ja kyllähän se ainakin omaan silmään alkaa näyttää aika hyvältä tämä moottori, että kaasari lyödä paikallensa ja sen sellaista. Käytiin naapurista lainaamassa heittokello. Laitetaan se tänne vauvan päälle, niin se on pehmustettuna siinä.
Mitä? Se on tärkeä juttu. Sitten kotia päin. Mennään kotia päin. Nyt on uusi remmi ja uusi vauhtipyörän pulttikin. Tossahan on tuo silmälaakeri tuossa pultissa itsessään. Ja varmuuden vuoksi nyt ihan muuten vaan niin kromimoli pultti sinne nyt sitten. Pitäis katsoa vielä toi välys. Se on nyt aika lähellä. Mä en oo vaan kiristänyt vielä mutta se vaikuttaisi olevan aika lähellä oikeeta. Palataan siihen myöhemmin. No joo, nyt on tuo pitkittäisvälys, päittäisvälys, mikä vittu onkaan. Kuvassa sä, Hannes, sitä. Eihän mä pysty sitä liikuttelemaan. Elikkä se on nyt, se ei oo nollassa. Saadaanko me se taas nolla? Nyt se on nollassa. Se on aika tarkka 0,10. Vähän ehkä jopa alle. Ja ohja-arvo oli... Mitä se oli? 007-013 ehkä. Eli olemme saavuttaneet sen, mitä halusimme. Kiitos. Sitten voidaan naputella sinne Stefa paikalleen, eikä unohdeta vauhtipyörän O-rengasta. Sieltä tulee oljumäkeen muuten. Ja näin, nyt olemme saapuneet siihen vaiheeseen, että meillä on täällä Stefa paikallaan. Seuraavaksi laitamme vauhtipyörän ja sen uuden pultin. Ei, tuo oli vanha. Tämän. Joka oli joku mahtava pultti. Pistetään se. Kalleinta, mitä kaupasta saa. Ihan vaan sen takia, että se kestää. Sillä mennään. Pyöräätin siihen tommosen ihan omin pikku kätäsin tommosen kunnon lattaraudan kampiakselin lukitukseksi. Ja mun nyt pitäisi saada kiristettyä tuo sitten. Se on niin kuin mun painolla noin 40 sentin päästä. Eli tosta pitäisi töröttää sillä, että se on vaakatasossa. Katsotaan kuinka käy. Voi olla, että mä joudun laittamaan räikän jo. Että mä saan pidettyä sen suunnilleen edes vaakassa. No, mutta mä laitan kierrelukitteet tonne nyt ja laitan sen uudelleen paikalleen. Nyt meillä olisikin täällä sitten seuraavana paketillinen lukkia. Pultit. Ja painelaakeri. Tää laittaa vielä. Mutta nämä ensin. Sinne. Sain siis kiristettyä. Ihan niin kuin olin suunnitellutkin. Katsotaan kuinka käy. Aina on keskitetty silmämääräisesti. Eli keskitetään nyt. Mm-hmm.